Hey! 뭐라? Mitä? Ootko sä vienyt mahdollisesti mun toisen sukan? Sano yksikin hyvä syy, miksi mä olisin vienyt sun sukan. Eli sä oot vienyt sen? Tuo vastakohta. Mä en oo vienyt sun sukkaa. Perkele! Mä tiesin tän. No kerroppa, mitä tiesit. Pesukoneen henki. Henki. Mikä henki? Siitä lähtien, kun me hommattiin toi uusi pesukone, niin mulla on jokaisella pesukerralla hävinnyt yksi sukka. Ja nyt mä vihdoin tiedän syyn. Ja sä uskot, että haltija on vienyt sun sukat. Jep, se on ainoa järkevä selitys. Ja mä aion nappaa sen. Täysin samaa mieltä. Mä tiedän, että sä oot siellä. Ja mä aion nappaa sut. Kamtu pappaa. Mitä? Ei, ei, ei! Ei. Ei! Jotkut yrittää keskittyä täällä. Se vei taas mun sukan. Sä et voi oikeesti tosissas uskoa, että pesukoneen henki on vienyt sun sukat. Ei tässä mitään järkeä. Niin jos sä oot tota mieltä, niin ole hyvä ja anna sit järkevämpi selitys. No vaikka sun sukat on jäänyt pesukoneeseen kiinni, kuulostaako toi miltään? Hyvä pointti. Löytyykö mitään? Eihän täällä ole yhtään Hä? Mä tiesin sen! Mä tiesin! Se on olemassa! Se on olemassa! Yes. Mä sanoin sulle jo monta kertaa, että mä oon aika varma... Heti kun mä käänsin mun selän, niin mun sukka oli poissa. Explain that! Boom! Eikä se jossain oo. Okei, no niin, nouse ylös. Tuut ite kattoo. Tule! No niin. Okei. Eli mihin sä laitoit tarkalleen sun sukan? No tohon, ja sit mä käännän mun selän, niin sit se on poissa. Mä niin tiesin tää, ja sit tuut sä, herra, mä tiedän kaiken, ja kehtaatkin väittää mulle. Hei. Mulle, et... Onks nää ne sukat? Missä oli? Pesukoneen takana ja lavuori alla. Ah. Joten mitä mä sanoin? Mitä sä sanoit? Kyllä. Joo, joo. That's right. Sama! Ihan sama. Okei, se ei epäile enää mitään. Kiitos kaikesta, mitä sä oot mun puolesta tehnyt. Sun puolesta mä tekisin mitä vaan. Sä oot niin rakas. Mitä vaan. Mitä?